Tästä jatketaan jälleen kerran jutulla podcastin parissa. Uusi kaus, uudet kujeet, no ei välttämättä niin uudet, mutta katsotaan mitä tulee. Tänään herkullinen kattaus heti alkuun luvassa. Puhutaan liigan pudotuspeleistä puolivälieristä. Niitä on tänään ruotimassa MTV-urheilun selostaja, tuottaja, supermies Sebastian Vahe. Tervetuloa. Morjes, kiitos mainiota olla maineikkaan podcastin ja vai onko podcastin vieraana molempia? Varmaan molempia, molemmissa äärimmäisen hyvä, mutta hei, sen pidemmittä puheitta ei turhaa lässytetä, ei kysellä kuulumisia eikä mitään sellaisiakaan, niin mennäänkö suoraan asiaan? Kaikki käy. No hei. Ja Anssin kuulumiset aina kuulostaisi, tai kiinnostaisi. No mutta se voidaan tämän jälkeen sitten ottaa ne. Mutta hei, mennään tosiaan, mennään suoraan asiaan. Liigan puolivälierät, ne alkaa nyt. Kevät, näitä pelejä on odotettu. Lähdetään liikkeelle ehkä semmoisella yleiskysymyksellä. Ainahan sanotaan, että kevät, näitä pelejä odotetaan muuta, mutta mikä sun itse odotus? Sä nyt tietysti liigaa, kun sä teet päivittäin, näet pelejä ja muuta, mutta kuinka kova kiima tässä itse kullakin aina keväällä nousee, kun pelit kovenee? No 8 kuukautta kuitenkin on tuossa syyskuussa, kun alkaa pelit, niin on se pitkä aika ja välillä tuntuu joskus marraskuussa ja joulukuussa ja välillä tuntuu, että tämä kausi on tosi pitkä, mutta sitten yhtäkkiä kun päästään vuodenvaihteen yli ja mennään tammikuulle, niin sitten se kevät tulee tosi nopeeta ja nyt kun aina välillä on alkanut vähän aurinko paistaa ja muuta ja peleissä on panosta, että kyllä toi runkosarja on välillä aika pitkä, 60 ottelua joka joukkueella ja jokaisen pelin merkitys ei välttämättä aina niin iso ole, niin kyllä se on mahtavaa, että nyt ollaan näissä peleissä, että jokaisella pelillä, jokaisella yksittäisellä suorituksella on vaikutusta ja merkitystä, niin on se hienoa ja nyt katsotaan, että ketkä on ne parhaat. Niin ja kyllä toi runkosarja aika grindaamista, mutta ainahan se on jotenkin hauska. Monena keväänä aina puhutaan, että nyt tulee kaikkien aikojen kevät ja sitä ja tätä muuta, mutta jos peilataan aiempia vuosia, vaikka viime vuonna, niin kyllähän se nyt oli jo käytännössä selvää, että Tapparalla oli niin ylivoimainen joukko, että sitä ei pysäytä kukaan, mutta tänä keväänä ehkä jopa mäkin suostun sanomaan sen, että nyt on tulos todella mielenkiintoinen kevät, koska oikeasti ei ole niin selkeää sellaista ykkösheppaa tähän leikkiin, että siellä on oikeasti aidosti monella mahdollisuus. On. Kyllä mäkin yritin yksi päivä tuossa kaaviota vähän käydä läpi, että tämä menee näin ja sitten toi menee vastaan ja niin edelleen, mutta kyllä mä puolivälierävaiheessa lopetin sen tekemisen, koska ei se on ihan arpapeliä. Mutta joo, samaa mieltä siitä, että varsinkin 2-3 viime vuotta, niin kyllä sanotaan, että Tappara on lähtenyt niin suurena suosikkina tuohon kevääseen, että on voinut sanoa, että jos ei jotain ihmeellistä tapahdu, niin Tappara vie sen mestaruuden ja niin on myös käynyt. Mutta nyt on kyllä, vaikka Tappara taas voitti runkosarjan, niin ainakin henkilökohtaisesti on vähän semmoinen, että ei ole nyt ihan yhtä varma olo Tapparasta, kun on ollut parina viime vuonna. Ja sitten tuossa on tosi monta joukkuetta, niin kuin tulee Lahteen ja Helsinkiä ja Ilves toinen tamperelaisjoukkue ja Oulu ja miksei jopa Mikkeli, niin tuossa on tosi monta joukkuetta. Et jotenkin on semmoinen tiivistettynä, että mulla ei ole yhdestäkään joukkueesta semmoinen varma olo, että tuo joukkue voittaa mestaruuden, mutta historia todistaa, että joku sen kuitenkin yleensä voittaa. Paitsi 2020, mutta ei mennä siihen. No ei mennä siihen, että liigan toimistolta joku ryövää sitten sen mestaruuden, mutta hei, lähdetään liikkeelle tuosta hallitseva mestari Tappara. Nyt selvisi, Tepsi tulee vastaan. Lähdetään liikkeelle siitä. Sä sanoitkin tuossa, siitä on moni puhunut ja ehkä itsekin miettinyt sitä, että vaikka voitti runkosarjan, niin ei ole välttämättä vakuuttanut. Mutta Tappara TPS, onko tässä sarjassa, Tapparahan on selkeä ennakkosuosikki, mutta onko tässä jotain sellaista, jos lähdetään purkaa siitä, että miksi tai miten TPS tästä voisi mennä jatkoon? No, jos Markus Nurmen ja Ruben Rafkinin johdolla, niin kuin nyt vähän näytti tuossa Lukko-sarjassa, että Nurmi teki 3 pelin 2+2, vaikka on muuten ollut tosi vaikeahko kausi Nurmella, niin että jos ne Rafkinin ja Nurmen johdolla TPS löytää semmoisen, kun muistat silloin 2 vuotta sitten, kun Tepsi oli vähän tämmöinen Turun kukkopojat, kun oli vielä Pärssistä siinä ja oli Pajuniemeä ja että semmoinen niin kuin vähän semmoinen
rouhee ja myöskin tietyissä tilanteissa ehkä niin kuin rikkeiden korostaminen, mikä saattaa sitten mennä tunteiden tai niin kuin pinnan alle sinne vastustajaleiriin. Että niin kuin sekä tämmöinen pieni rikkeiden korostaminen, että sitten myös oikeissa paikoissa sitten toisenlainen kovuus päinvastoin. Niin siinä voi olla, ja eka peli ryöstö Tampereelta, sitten olisi kuitenkin perjantai-iltana Turussa. Toinen peli Nakkikattila siellä kiehumaan ja siitä toinen voitto. Niin joo, ehkä tätä kautta, mutta kyllä mun on kuitenkin rehellisesti sanoen tosi vaikea uskoa, että TPS:llä olisi mitään palaa tuossa paras 7 sarjassa. Niin, nimenomaan parassa, niin. Niin, että kyllä Tapparalla on niin laaja se materiaali, hyökkäys, puolustus on vahva, Helianko mun mielestä liigan paras maalivahti. Ne pystyy tekemään, nelosketjukin pystyy tekemään, ne pystyy lainausmerkeissä tupakkasuussa tekemään tarpeeksi maaleja, että 4 voittoa tulee Tepsistä, että en mä vaan näe tuossa Tepsillä. Että se, että jos ne saa semmoisen tosi hyvän alun ja Nurmi ja kumppanit syttyy, ne voi voiton maks 2 ottaa, mutta en mä näe enempää kyllä. Niin ja nimenomaan toi, että kuitenkin kun paras 7, että pelin 2 voit viedä, mutta sitten että pitkässä sarjassa. Mutta toisaalta jos miettii Tapparaakin, no tietysti koko kausi on puhuttu, että jotkut puhuu, että on väärin voitettu ja ei ole peli vakuuttanut ja näin, mutta kuitenkin kun sä voitat runkosarjan, niin kyllähän se jostain kertaa. Ja enemmän pisteitä kuin viime vuonna. Sekin aika monelta tuossa on unohtunut, niin. Että Tappara veti enemmän pisteitä kuin viime kauden runkosarjassa. Ja miten vakuuttavina heitä silloin pidettiin. Niin, no siis juuri. Että tulos puhuu puolestaan kyllä. Niin siis kyllähän niin kuin, jotenkin on jopa ehkä irvokasta sanoa, että niin kuin, että se ei vakuuta, jos sä katsot, että kuitenkin niitä statistiikkaa. Totta kai sitten on nykypäivänä paljon dataa. Mä en ehkä itse ole sen kaikista uusimman niin kuin, kaikki maalipaikkaa odottamat. Joo, ne antaa suuntaa, mutta mä en ehkä itse niin sokeasti niihin usko. Mutta En mä aika pakko sanoa siis tosta, että niinku se, että jos koko kauden runkosarjan 60 pelin otannalla Tappara ja Ilves, jotka oli runkosarja 1 ja 2, ne on siellä maali odottama tilastoissa 5 huonoimman, 6 huonoimman joukossa molemmat, niin en mä kyllä anna sille niinku mitään painoarvoa. Pelilliset, tai se yksittäisen pelin tämmöinen, niinku, että kumpi nyt loi enemmän maalipaikkoja, niin joo, sitä voi välillä katella, mutta mun mielestä se, että joukkueiden myös pelityylit, taktiikat, esimerkiksi Ilveksellä on tietoinen valinta, että ne on laskenut laukausmääriä, että ne ei niinku räiski joka paikasta, kun taas sitten Lukko esimerkiksi oli ylivoimaisesti 5-5 vastaan laukausten ylivoimainen 1 koko runkosarjassa, mutta miten kävi, putosivat sääleissä kesälomalle. Niin mä en oikein, että pelityylejä on niin erilaisia, Tapparalla se pohjautuu siihen todella hyvään, Tapparalla on esimerkiksi niin laadukkaita hyökkääjiä ja pelaajia, että se maalinteon tehokkuus on ihan eri tasolla kuin jollain toisella joukkueella, vaikka Jukureilla ja Kalpalla, jotka johtaa tätä oli maaliodottama tilaston kärjet runkosarjassa, niin se maalin teko kuitenkin ratkaisee, ja ei Tapparan tarvitse luoda niin paljon odottamaa, koska ne tekee niin tehokkaasti maaleja. Niin, siis siellä on paljon. Ja sama Ilves. Niin, siellä on paljon hyviä maalintekijöitä, Tapparakin miettii tietoisesti, niin tämän hetken, ainakin omasta mielestä liigan paras maalivahti Helianko Tapparan maalilla, niin kyllä se voi tietoisesti myös antaa, niin kuin, se ottaa kuitenkin joka iltaan niitä hyviä torjuntoja. Sille nykypäivänä ei tule huono ilta. Että tavallaan sä voit myös luottaa siihen, että sun ei tarvii lyödä sitä kilpikonnaa maaliin eteen ja puolustaa niin kuin henkeskaapalla. Toki se pudotuspeleissä niin kuin vähän korostuu, mutta kuitenkin niin isossa kuvassa, jos miettii tavallaan, niin kyllähän siinä niin kuin hyvin on niin kuin palikat niin kuin Tapparan osalta kasassa. On. Et vaikea jotenkin nähdä, mikä olisi sitten. No mainitsitkin tuossa Nurmen, Rafkinin. Itse asiassa Rafkini tuossa Lukkoon vastaan, ei saa sanoa säälipelejä, pudotuspeli ensimmäinen kierrokselle 3. ottelussa 3. erässä, niin Rafkini näytti heräämisen merkkejä. Melkein koko kentän koustukausi. Joo. Niin paino siinä, mutta vaikea se on nähdä, että mitä kautta sitten niin 4 voittoa ne Tapparasta raapis, mutta et sitten ehkä kun mennään pidemmälle, niin ehkä ne Tapparan ne kysymysmerkit, mitä siellä kuitenkin on, että se kuitenkin, että ne antaa todella paljon enemmän maalipaikkoja vastustajille, mitä aikaisempina kausina, niin sitten kun mennään siihen, että myös vastustajalla on se laatu
samaa tasoa tai lähes samaa tasoa kuin Tapparalla, niin sitten niin mun mielestä tullaan siihen niin Tapparan kysymysmerkki-osastoon, että pystyykö ne jatkamaan vaikkapa välierissä saati finaalissa sitä maalinteon tehokkuutta ja samaan niin kuin suuntaan se, että vastustajat saa niin paljon maalipaikkoja, että pystyykö Helianko joka ilta venymään niin isoon torjuntamäärään avopaikoista, niin siinä tullaan ehkä sitten, plus sitten Tapparan alivoimapeli on ollut yllättävän haavoittuvasta tällä kaudella. Jos muistat viime kaudella AV Tapparalla päästikö ne tyyliin 4. finaalissa ekan alivoimamaalin koko keväänä. Ja ylivoima oli aivan, nehän ratko sillä siis pelit että erikoistilanteet oli Tapparalla aivan timanttia viime keväänä. Nythän se ei ole samalla tasolla, ei ylivoima eikä alivoima. Ei, ja siinä on paljon potentiaalia, niin kuin niillä kuitenkin parantaa. On, mutta se, että niin kuin toi taso ei välttämättä riitä sitten välierät finaali. Mutta jos mennään sarja kerrallaan, niin Tappara menee tästä jatkoon kyllä. Menee joo, ja se ehkä tästä sarjasta mä nostan vielä. Tietysti tällä kaudella, no ennen kauden alkuun jo puhuttiin, Rickard Rönnborg tuli Tapparaa, puhuttiin minkälainen valmentaja sitä tätä. Sitten kauden aikana tietysti ehkä on selvinnyt, tai että on aika tulisieluinen valmentaja muuta, mutta sitten tässä on ollut kaikennäköistä happeningia Rönnborgilla muutakin, mutta en tiedä, tuli ajatus mieleen, että voiko siitä jopa ehkä tässä mielessä, kun tietää, nyt kun mennään pudotuspeleihin, niin jonkunlainen, vaikka sanotaan, että ei valmentajat ja tuomarit ja muut vaikuta mihinkään, mutta paskan marjat, kyllä ne oikeasti vaikuttaa jossain määrin alitajunnassa ainakin, että tavallaan onko siinä, nyt kun mennään pudotuspelejä ja muut, kuitenkin siellä saa vähän kovempaa pelata muut, tiedetään ne Rönnborg ja muut, niin se on kiva nähdä, että miten se niinku tuomarilinja tavallaan Tapparaa ajatellen, onko se niinku suotus vai näkyykö se missään tai onko sillä mitään niinku merkitystä, mutta miten, onko se suoraan 4-0 Tappara TPS? No sanotaan 4-1, että yksi peli, onko se sitten se perjantai-ilta Turussa tai anteeksi joku toinen, niin TPS saa sen kotiyleisön myrskyn siihen taakse ja sitten kuitenkin yhtenä iltana Tappara toi määrä, minkä ne yleensä antaa nykytappara maalipaikkoja vastustajalle, niin 1 voiton Tepsi pystyy sieltä raapimaan. Pakko muuten sanoa tuosta Rickard Rönnborgista se vielä, että hänhän ei seurajoukkuetasolla ole voittanut kultaa ja muun muassa Sveitsissä finaalisarjaa johti 3-0. Niin muuten oli. Ja hävisi 3-4. Eli Rönnborgin mestaruusnälkäinen on kyllä valtava. Toi oli äärimmäisen hyvä nosto ja kyllä mä niinku aika lailla allekirjoitan ton 4-1, että kyllä siinä ihmeet pitää tapahtua, että siitä tasaisempi sarja tulisi. Mutta tästä sarjasta hypätään toiseen sarjaan, missä myös pelaa joukkue Tampereelta nimeltään Ilves. Viime kaudella monien vaiheiden jälkeen ensin Jouko Myrrä sai lähteä, Antti Pennanen tuli tilalle, piti olla vapahtaja, tulla se mestaruus, kaikki oli pedattu. Mediassa sitä ruodittiin paljon, mutta lopputulos oli sitten kaikkea muuta. Nyt tiedetään, Pennanen lähtee Leijoniin, mutta ehkä jotenkin, nyt kun mä mietin sitä, niin ei ole tänä vuonna ehkä, on Ilveksestä puhuttu, mutta ei ole niin paljon ehkä mediassakaan kuin viime vuonna sitä mestaruusjuttua ja muuta kaikkea. No en mä tiedä, mä oon ehkä vähän eri mieltä, jos miettii, on ollut kaikki nämä... Sä oot olla eri mieltä. Joo. Siis nämä Pennasen Suomen Toronto Maple Leafs puheet ja onhan tässä kuohuntaa tai otsikoita ollut. Mutta ehkä nyt on vähän semmoinen, just nyt on semmoinen pieni tyyntä ennen myrskyä tilanne, että nyt on tämä eka vaihe, kaikki odottaa, että Ilves menee siitä jatkoon ja sitten tullaan siihen, missä ne viime keväänä pelikanssille kompastuu, eli se välierävaihe. Mutta kyllä tämä on mielenkiintoinen. On ollut mielenkiintoista myös seurata Antti Pennasen, Ilveksen päävalmentajan mediaesiintymisiä tai näitä puheenvuoroja tässä tämän kauden aikana. Ensin just tämä, missä vei vähän niin kuin siihen Toronton, että paineet on yhtä kovat kuin Torontolla Kanadassa, viitaten siihen, että Ilves ei ole voittanut myöskään mestaruutta sen 85 jälkeen. Ja nyt oli myös mielenkiintoinen tuossa MTVn haastattelussa, kun Pennanen toi esille tämmöistä, että että Suomi on liian valmentajakeskeinen, että Suomessa puhutaan liikaa valmentajista. Joo, ja niin oli. mun mielestä jotenkin, siis jääkiekkohan on pelaajien peli, mutta
Mutta jotenkin kyllä Pennanen niin kuin aina ennen, tai Suomen A-maajoukkueen tuleva päävalmentaja puhuu, että liian valmentajakeskeistä. Niin ja A-maajoukkuehan on esimerkiksi nimenomaan se siellä on päävalmentaja keskiössä. Just näin. Mutta tiedätkö mikä tässä voi olla jo, että Pennanen lähettelee viestejä, tiedätkö, NHL-pelaajille, koska ensi talvena tulee tämä Four Nations-turnaus, joka on pelkästään NHL-pelaajien turnaus. Kyllä. Niin lähetteleekö Pennanen vähän sinne jo viestejä, että pelaajien peli, koska se tiedetään, että NHL-pelaajat ei välttämättä liikaa syty siitä, jos valmentaja on liian kontrolloiva ja muuta. Mutta en mä tiedä, mutta mielenkiintoista on ollut seurata näitä. Joo, ja tuohon itse asiassa mun pakko ottaakin, mä en muista minkä pelin jälkeen se oli. Se oli Tappara Ilves, viimeinen paikallispeli. Sen pelin lehdistötilaisuus, siihen Pennanen alkoi puhua tuomarilinjasta jotain, että siihen täytyy saada nyt keväällä muutos. Ja yritti ottaa Rönnborgin mukaan. Ja Rönnborg ei enää lähtenyt, kun se oli saanut jo sakkoja. Mutta tavallaan, kyllähän niin kuin, totta kai se on Ilvekselle iso asia, se mestaruus ja kaikki muu, mutta jos nyt puhutaan ensin Pennasta, niin kyllähän se on Pennaselle siis, se miten se tuli viime vuonna tuohon, ei nyt palata siihen sen kummemmin enää, mutta se asetelma tavallaan, että kyllähän senkin, vaikka se muuta väittää, niin kyllähän silläkin on iso paine voittaa. Ja tavallaan ajatellaan sitä, että jos tämä kevät menisi huonosti, niin minkälainen lähtötilanne se olisi Pennasellekin lähteä Leijonien päävalmentaja. Se on niin kuin tavallaan viime kaudella menetti osan kasvoistaan, kun se tuli tavallaan, ei voittanut. Ja nyt jos se vielä floppaisi, niin eihän se niin kuin, kyllähän se niin kuin, että mä oon samoin linjoilla kyllä tossa, että minkälaista mediapeliä ja muuta ohjataan sitä keskustelua ehkä jossain määrin kuitenkin niin kuin tuossa mediassa ja muuta, että kyllähän se fakta on niin kuin Ilveksellä 0 satsauksilla kaikki toi, niin ihan turha höpöttää mistään, mutta kyllähän se niin kuin, jos ei mestaruutta tuu, niin pettymys se on. On. Sitä on niin pitkään nyt jahdattu tossa, että se jossain kohtaa menee myös se semmoinen kuin Ilves huuma ja se buumi on vuosi vuodelta kasvanut. Tällä kaudellahan niillä jo yleisömäärä on pudonnut viime vuodesta. Tapparalla huomattavasti isompi kuin Ilveksellä, kun vuosi sitten vielä Ilveksellä oli suurin. Eli tarkoitan sitä, että se buumi tai se menestys, se huuma-ikkuna menee jossain vaiheessa myös kiinni. Jos sitä niin kuin vuosi vuodelta, että nyt se tulee ja jos sitä ei koskaan tule, niin se ei kestä ikuisesti se noste, että areena on täynnä joka ilta ja muuta. Tällä kaudella sitä on vähän jo nähty. Että kyllä niin kuin kovat on Ilveksellä paineet, mutta taas kerran tässä on kyse vaan urheilusta ja jääkiekosta, että ei niistä niin kuin kannata kenenkään liian isoja paineita ottaa. Mutta siis mä oon ihan samaa mieltä, että myös Pennasen maajoukkueen ajalle tämä kevät on sillä tavalla aika merkittävä, että minkälaisella sädekehällä lähtee Leijoniin, että onko tuore vaikkapa Suomen mestarivalmentaja vai sitten, että sai 2 kautta Ilveksessä kovalla materiaalilla yrittää eikä onnistumista tullut, mutta niin ja siis kyllä, toki Pennasella se 1 Suomen mestaruus on. Että. Niin HPK:ssa totta kai, mutta kyllähän sieltäkin niinku, tässä on välillä sitä viestiä sieltä Tampereenkin suunnalta kuulee totta kai myös niinku, vaikka sanotaan, Pendokin sanoi, että liian päävalmentaja keskeistä täällä, mutta kuitenkin kyllähän niin kuin arjessa ja kaikessa muualla, niin se heijastuu siihen joukkueeseen, siihen pelaajiin. Kaikki tietää tavallaan sen tilanteen ja muuta. Että sitten jos päävalmentaja alkaa vähän jäpittää, että tavallaan sen käytös myös helposti alkaa heijastua siihen niin kuin pelaajiin. Että niin kuin, mä voin sanoa, että on niin kuin Pennasinkin kanssa ollut välillä kohtaamisia, miten pidemmälle kevät on mennyt, sen tiukemmaksi se linja on mennyt ja tuntuu, että tavallaan se ihminen jossain määrin ehkä muuttuu. Totta kai mä ymmärrän ehkä, että keskittyy enemmän ja muuta, mutta sitten se, että jos se alkaa ohjailemaan tosi vahvasti niin kuin, tavallaan kaikki ulkopuolinen muu, että nyt niin kuin, no nyt lähti juttu laukalle vähän, mutta se, että en ymmärrä mitä haet, joo. Niin, että se niin kuin siinä, mutta mutta erinomaisen viimeinen sanotaan 1,5 kuukautta tuohon runkosarjaan, jopa 2 kuukautta, että voi sanoa, että Ilves oli siinä Tapparan ohella paras joukkue ja laajalta rintamalta onnistumisia ja oli makeanäköistä peliä. Ne sai se alivoiman toimimaan runkosarjan lopulla myös, mikä oli siihen mennessä ollut aika heikkoa. Ylivoima on yksi liigan parhaista, että kyllä toi runkosarjan loppu oli Ilvekseltä niin vakuuttava,
Ja Pennanenkin on kuitenkin koko ajan puhunut siitä, että tarkoitus on koko ajan, no tietysti kaikilla joukkueilla tarkoitus ajoittaa se kuntohuippu siihen kevääseen, mutta ainakin tuo runkosarjan loppu oli Ilvekseltä niin vakuuttava, että näkisin, että he lähtee niin kuin aika hyvässä vireessä ja hyvällä itseluottamuksella nyt tähän pudotuspelikevääseen. Ehkä mä nostan Ilveksestä kysymysmerkin maalivahti-osastoon. Joo, samaa mieltä. Se on niinku ehkä ainoa sellainen, mikä tulee niinku mieleen äkkiseltään. Joo, samaa mieltä. Se on myös jännä nähdä, kumpi ylipäätään niin kuin lähtee. Että tuossa välillä näytti runkosarjan aikana, että Gunnarsson pelutetaan ykköshepaksi ja hän pelasikin joskus tuossa sydäntalvella aika vakuuttavasti, mutta sitten taas runkosarjan lopulla alkoi niin kuin esim. Viimeinen Tampereen paikallispeli, niin Malek oli maalilla ja niin kuin siitä ei nyt tiedä, että kumpi loppujen lopuksi lähtee ykkösenä. Ja voi olla, että molemmat pelaavat ihan 50-50, mutta kumpikaan ei ole esimerkiksi Christian Heliangon tasolla niin kuin lähelläkään, että siinä on pieni kysymysmerkki kyllä, että Gunnarssonkin on vähän ollut semmoinen, että välillä on aivan loistava, mutta sitten tulee niin kuin tosi heikkoja iltoja. Ja sitten kuitenkin Malek on vielä aika kokematon kovassa painekattilassa, että siinä on jo samaa mieltä, että pieni kysymysmerkki. Toisaalta nyt me on tästä puhuttu Ilveksestä ainoastaan, mutta mä heitän näin, että jos toi Tapparan ja Tepsin sarja voi olla aika selvä, niin mä sanon, että voi olla tuo eri mieltä, mutta mä sanon, että Kalpa pystyy yllättävän hyvin haastamaan tai tulee kiusaamaan Ilvestä. Mä oon jotenkin Kalpan peli tuossa Sporttiin vastaan muutenkin siis se on ollut tosi ailahtelevaa ja vaihtelevaa, mutta parhaimmillaan jotenkin se on äärimmäisen viihdyttävää. Siinä on niinku se sellainen Kalpan identiteetti, kaikki muu on tosi vahvasti niinku mukana. Tietysti se oli eri aikaa viime kevään, mutta Pelsun ja Kalpan välinen sarja on yksi parhaimmista sarjoista pelillisesti, mitä on niinku aikoihin nähty. Ja mulla on vähän jotenkin sellainen fiilis, että niinku Kalpa pystyy oikeasti ja Ilves, mä sanon, että tosta tulee yllättävän mielenkiintoinen sarja. Ja Kalpa pystyy vähän laittaa kapuloita rattaisiin. Kyllä mä saan kiinni sun ajatuksesta ja jopa vähän taipuvainen samalle kannalle, että ja varsinkin kotona Niiralan Montussahan Kalpa on ollut niin kuin käytännössä. Siellä on läpsyttimet. Siihen ei ota kantaa, onko se hyvä vai huono, tai siis otan, en välttämättä syty. Mutta pääasia tietysti, että on tunnelmaa ja siis Kalpahan oli runkosarjassa liigan paras kotijoukkue niin kuin Tappara ja Jukurien ohella, että ja ne on, niin kuin sä sanoit hyvin, että se identiteetti on siellä niin vahva. Kaikki on samalla sivulla, parhaimmillaan tosi vauhdikasta, taitavia pelaajia. Ja sitten niillä on kuitenkin terävä kärki. Kantner nousi runkosarjan lopulla, Matias Kantner voisi olla melkeinpä liigan kuumimmaksi maalitykiksi siinä Teemu Turusen ohella. Ja sitten Kapanen oli loistava tuossa sportsarjassa. Ja sitten Stefanos Lekkas on noussut yllättävän hyväksi, tai yllättävän, mutta siis sillä tavalla, että Kalpa kuitenkin hankki hänet alun perin vähän niin kuin Juha Jatkolan niin kuin kirittäjäksi. Niin, mutta sitten tietysti Jatkola loukkaantui ja näin, niin Lekkas on ollut hyvä. Joo, se on parantanut koko ajan. On, että semmoinen niin kuin pieni semmoinen taistelija ja ei varmaan kaikkien oppikirja torjuntamallien mukaan, mutta hyppii siellä. Välillä tulee joku Pasi Nurminen mieleen, että niinku akrobaattisesti siellä hyppii ja ottaa hirveitä gamesavereita. Ja, että niinku jos Lekkas saa semmoisen jumalmoodin päälle, niin, ja sitten tämä niinku Kalpa kärki kantaa. Ja Kiiskinen kapteeni palasi tuossa runkosarjan lopulla. Eränsä sen sai parsittua kasaan. Joo, jonka piti olla koko loppukausi, joo. Että kyllä siinä niinku on, että ja tossakin niin toi eka peli he miettii, että Kalpa pääsee tosi hyvällä pelituntumalla. Sai kuitenkin tarpeeksi lepoa, kun saivat 2 poikki sportsarjan. Ja Ilveksellä kuitenkin aika pitkä 1,5 viikon tauko tuossa, mitä tulee. Niin, ja sitten kun muistetaan, että Ilveksellä on ollut tosi vaikeaa kotona. Niin sieltä jos pystyisi hakemaan siis sitten Niiralan Monttu täyteen perjantai-ilta, niin joo, niin, siis siinä on enemmän mun mielestä jännitettä. Kuin niin, ja kyllä se eka peli niin kuin, torstai nyt, kun Ilves pelaa kotona, niin kyllähän se niin kuin siinä mielessä, koska sittenhän myös on faktaa se, että jos se lähtee Ilveksen kannalta se lumipallon vyöryyn niin kuin huonoon suuntaan, niin kyllähän myös tavallaan
yhtäkkiä huomataan, että vaikka Kalpa ottaisi sen ensimmäisen ryöstön ekasta pelistä, sitten mennäänkin jo toiseen peliin, sitten ruvetaan niinku tavallaan myös se keskustelu ympärillä, vaikka pelaat ja kaikki muu ei niinku yrittää olla mahdollisimman vähän mediaa seuraamatta, mutta että se nykypäivänä niinku, sun pitäisi asua jossain luolassa, jos sulle mitään infoa tulisi Tamperekin, kiekkokaupunki, kyllähän siellä niinku ihmiset koko ajan puhuu ja sä aistit sen, että kyllähän se niinku tavallaan kellarissa pitäisi asua, perunakellarissa, että ei niinku kuulisi. Että kyllähän se niinku äkkiä lähtee siitä, että Kalpa pystyy kuitenkin lähteä tosi niinku vapautuneesti ja niinku vaikka Sporttiikin vastaan se toisessa pelissä, ne oli kuitenkin 2-0 hävyöllä, mutta kun sitä peliä kun katsoi, niin kyllähän se, niinku, se Kalpa vaan pelaa, siis ne ei niinku, se ei muutu millään lailla, oli se peli 2-0 tai oli se 0-0 tai oli se 3-0, ihan mitä tahansa, että tavallaan ne luottaa sen omaan sapluunaan. Ja kyllä mä sanon, että kyllä ne pystyy lähteä haastamaan tuohon. Jos toi toinen sarja meni 4-0, 4-1. Mun tekisi mieli jopa sanoa, että tossa tulee sellainen, Ilves kokee haasteita ja tossa voidaan, no mä voin sanoa ihan mitä vaan. Mulla on jotenkin semmoinen olo, että tossa oikeasti tossa pelataan jopa 6 tai 7 peliä tossa sarjassa voidaan pelata. Joo, kyllä se 6 niin kuin mahdollinen on. Eka voitto tohon nyt jompikumpi peli torstai tai niin tosiaan lauantaina on tietysti tässä sarjassa se toinen peli kun aloittavat torstaina, niin jompikumpi niistä Kalpalle se on 1-1 ja sitten nappaavat toisen, mutta vaikka niin kuin tekis tietyllä tavalla mieli sanoa, että Kalpa voi tosta niin kuin järjestää jopa sen sensaation, mutta en mä sitten kuitenkaan siihen usko, että kyllä se Ilves on kuitenkin sit niin laaja se tähtipelaajien rintama siellä, että kyllä ne ottaa ton sarjan itselleen, mutta sanotaan 4-2. Joo, 4-2 on hyvä. Ehkä semmoiseen, niin kuin, en mäkään nyt itsestäni viitti ihan pelleen. Niin, se pelleen tehdä, sanoo, että Kalpa voisi järjestää, että tavallaan kuitenkin se pitää sen verran olla rehellinen kuitenkin siihen, mitä uskoo. Niin ja sitten kuitenkin se Ilveksen tavallaan se, että siellä on ihan loistavia yksilöitä ja se pelitapa on niin kuin kuitenkin, se on sillä lailla selkeä, siinä on hyvä rakenne ja kaikkea muuta. Että niin kuin on. 4-2. Mutta sen mä haluan sanoa vielä Tampereen joukkueessa, jos viime keväänä puhuttiin paikallisfinaaleista, niin mä jopa sanon, että tänä keväänä niin ei se kaukana kyllä välttämättä ole. No sama on puhuttu 3 vuotta. Niin. Ainakin. Ei, mutta siis jos No ei se kaukana ole, jos ne on 1 ja 2 runkosarjassa, että paalupaikaltahan ne lähtee tuohon ruuduista 1 ja 2, että jos taso pysyy samankaltaisena kuin tässä 8 kuukautta on ollut, niin silloinhan se on. Silloin se menee. Mutta hei, jatketaan ihan kohta noista 2 muusta. No tavallaan olisi kiva, että se odotus vaan jatkuisi. Vähän niin kuin Ilveksen mestaruudenkin no kannalla. Joo. Tampereella ollaan ehkä eri mieltä, sori. Sitten se jatketaan 3. puolivälierä-pari. Oulun miljoonamiehet, Kärpät, Mikkelin pieni ja piskunen. Sympaattinen haastaja. Sympaattinen haastaja, toinen lentää privaattikoneella ja toinen menee bussilla tai varmaan OJ ajaakin sitä bussiin, niin saadaan vähän kuluja karsittua siinä, mutta kuitenkin runkosarjassa. Siitä saisi hyvän kiffi. Joo, ja TikTokin Ormakka vetää liveä takapenkillä. Toivetta Mikkeliin, toteuttakaa niin. tää. Kuitenkin runkosarjassa voitot 2-2, mutta mistä asetelmista tähän sarjaan? Aivan 50-50. Siis mutta tämä on ollut ihan mahtavaa tämä O.J. Jokisen mediapeli. Mä sytyn niin paljon, että hän on liekittänyt kaikissa medioissa tänne, että pieni ja sympaattinen jukurit puksuttaa bussilla ja puolen Suomen miljoona miehet lentelee charterilla ja meillä ei ole mitään hävittävää ja Kärpille tämä olisi grande katastrofe hävitä jukureille ja onhan se totta kai, onhan se niin kuin noin myös, niin kuin, eihän siinä ole mitään valetta, se on ihan totta, mutta sitten jos miettii pelillisesti lähtökohdat, niin mun mielestä tässä lähdetään ihan 50-50 ja jopa
väitän, että Kärpät sopii näistä Tyrkylä olleista vastustajista Jukureille pelillisesti parhaiten, koska vaikkapa toi viimeinen peli Mikkelissä, niin Jukurithan dominoi sitä keskinäistä peliä, vaikka Kärpät voitti sitten tehokkaimmalla tehokkuudella, mutta Jukurit loi tosi paljon enemmän maalipaikkoja ja runkosarjassa voitot meni tosiaan ihan 2-2 ja pari peliä Jukurit niin oli selvästi parempi, että todella tasaiset lähtökohdat. Toi lentämispointti on mielenkiintoinen. Jokinenhan kertoi Ilta-Sanomissa, että siellä oli nyt... Joo, mä olisin itse asiassa ottanut tuohon kiinni, joo, että Jokinen sanoi mun mielestä hyvin, että häneltä oli kysytty, että lennetäänkö vai ei, johon Jokinen oli sanonut, olisiko ollut Ilta-Sanomien haastattelussa hyvin, että oli vastannut, että ei me tarvita lentää, että me olisi tarvittu enemmän pelaajia, pelaajia kuin jotain. Silloin tammikuussa. Niin, tammikuussa. Että nyt on niin kuin vähän turha lähteä tuhlaa rahaa johonkin. Mä oon oikeasti, niin kuin, mä oon ihan rehellisesti sitä mieltä, että joo, on siinä väliin, mutta ei sillä ole tuon taivaallisen merkitys. Siis lepoedun, nyt puhutaan, nämä on ammattilaisia. Joo, jossain määrin ihan tosi pieni, mutta se, että lennät tai meet niin kuin bussilla kuitenkin ne välimatkat ja muut, niin ei sillä kyllä sellaista eroa saa, että toi sarja siihen ratkaisi. En mäkään missään. Ja kun miettii, että mun mielestä Mikkelissä on niin pieni se lentokenttä, että se tieto, mikä mulla on, niin Kärpät lentäisi niin Jyväskylään ja Jyväskylästä sitten Mikkeliin. Eli siinä on kuitenkin lentämisessä tiedetään aina ne niin kuin siirtymät ja odottelut ja rahtaamiset ja sitten kuitenkin joutuu siirtyä vielä Jyväskylästä bussiin ja bussilla ja niin mä en kanssa, niinku, että eikö se tavallaan, niinku, jos mä saisin päättää vaikkapa pelaajana, niin jopa voisi olla rennompi istua bussissa se 5 tuntia. Siinä saat rauhassa loikoilla, ottaa päikkärit ja niinku mitä ikinä. On ne sitten kuitenkin, niin liikutaan päivää ennen tai sillä, että siinä on nyt pelataan joka toinen päivä. Niin. Ja sitten kun se on vähän niin kuin kuitenkin, noi pelaa jääkiekkoa ammatiksi, niin se on mun mielestä vähän tyhmä naurettava keskustelu, että lepoetu ja muut, ne on saatana ammattilaisia, ne maksetaan siitä, että ne on kunnossa. Se, että jos mä rupeisin tuollaiseen ralliin, niin se olisi eri asia. Ja toiseksi se sitten, on se toisaalta hyvä, että Jukurit ei lennä, koska välttämättä wifi ei ole käytössä. Siis mun on ennen kuin mennään tarkemmin, mutta onhan niin kuin toi Jormakkaakin sivuttiin, niin onhan kauden aikana niin kuin, onhan se ollut ihan huikea valopilkku, siis vaikka Pekka Jormakka, eli Jore 25 TikTokissa, niin vetänyt niitä TikTok-livejä bussista, siis siellä on ollut ihmisiä siis se on ollut ihan, tämä nyt ei liity tavallaan tähän mitään, mutta se on ollut ihan liittyy se sikäli, että se kertoo siitä Jukurien hengestä, mikä siellä on, että Olli Jokinen esimerkiksi antaa kopissa pelaajan kuvata ja tehdä tollasta, että jotenkin en mä usko, että sanotaan, että Jukka Rautakorpi olisi antanut niin kuin vastaavalla tavalla toteuttaa. Että kyllä se kertoo siitä, että siellä on, niin kuin, se on todella niin kuin Jokinenkin päävalmentajana yksi jätkistä niin sanotusti. Että siellä on niin kuin todella hyvä se yhteistekemisen henki. Joo, ja kyllähän se, niin tuosta päästään siihen yhteishenkiin ja muuhun, niin kyllähän toi, että tavallaan nyt kuitenkin noin hyvä sijoitus runkosarjassa, miten ne on pelannut läpi kauden, ja ne pelaa oikeasti niin kuin tolla materiaalilla hyvin. Kyllä. Niin kyllähän se niin kuin vaatii, että kyllähän OJ on saanut myytyä sen ajatuksen niille pelaajille, koska jokainen pelaaja niistä niin kuin ylisuorittaa, pelaa koko ajan vähintään kykyjensä niin kuin ylärajoilla. Ja vaikka mä heitin entiseen Twitterin nykyiseen Xää joku aika sitten Jukureista, että tolla jengillä ihan uskomaton suoritus. Jormakka tuli kommentoimaan siihen, että onhan meillä sitä ja tätä pelaajaa. Joo, mutta jos sä katsot puhtaasti sitä nimilistaa, niin kyllähän se niin kuin ihan uskomaton niin kuin tarina on ollut ja nimenomaan se, miten ne pelaa. On nimenomaan siis todella dynaamista, luisteluvoimasta, aktiivista peliä, semmoista niin kuin tulevaisuuden. Vähän samantyylistä kuin Tappara ja Jukurit pelaa mun mielestä aika pitkälti samantyylistä kiekkoa, mitä on tosi kiva katsoa. Ja se, että sen voi katsoa syksyllä, miltä se Jukurien pelaajalista näytti, niin nyt kun sä laitat sen saman pelaajalistan, niin sehän vaikka ne nimet on samat,
niin sehän näyttää ihan erilaiselta, paljon kun siellä on, kun siellä on maajoukkuepelaajia ja monella on iso soppari jo ensi kaudeksi, ja mutta sehän kertoo taas siitä niin kuin loistavasta kehitystyöstä, Kyllä. mitä Mikkelissä on tehty. 3 vuotta. Tämä on nyt Olli Jokisen ja koko siinä 15 tai 16 samaa pelaajaa, jotka on koko 3 kautta ollut 3 vuotta tossa. Ja ne on kehittänyt systemaattisesti sitä peliä ja pelaajia, ja nyt niin kuin jollain tapaa, vaikka mulla ei tässä ole minkään joukkueen puolesta niin kuin mitään, mutta jollain tapaa niin kuin toivoisi, että Jukurit sais tuosta 3 vuoden niin kuin esimerkillisestä työstä, miten pieni seura voi nousta pienillä resursseilla, kun kehitetään pelaajia ja sitä peliä systemaattisesti, niin voi nousta haastamaan ihan ne kaikkein kovimmat. Niin jollain tavalla sitä kautta jopa toivoisi, että niin kuin sanotaan nyt urheiluromantikkona, että Jukurit sais sen historian ensimmäisen paikan mitalipeleissä. Joo, ja mä ehkä jopa sanon, että tietysti jossain määrin toivon, mutta myös niin kuin vaadinkin. Tai siis se, että Ollikin on puhunut siitä projektista ja ensimmäinen vuosi jo oli niin kuin hyvä, sitten kuitenkin KK:lle lauluun. Niin 7 pelissä kuitenkin. Niin, mutta sitten viime vuosi oli vaikea, että tavallaan totta kai se on hienoa, että runkosarjassa pärjäät ja menestyt, mutta kyllähän niin kuin tavallaan nyt on myös jossain määrin se vuosi, kun pitää myös niin kuin pudotuspeleissä sitten lunastaa, koska jos sä nyt lähdet lauluun, niin ei sillä ole tuon taivaallista väliä sitten, että kuinka hyvin sä oot runkosarjassa isossa kuvassa niin kuin pelannut, vaikka toki edelleen ei mitään ottamatta pois siitä, että vastoin kaikkia odotuksia, mutta samaa mieltä, koska silloin kuitenkin jälkikäteen muistetaan vaan 2 hyvää runkosarjaa, mutta ei kuitenkaan sit mitään se enempää. Niin kuin iso yleisö ei muista. Toi on ihan totta. No miten sitten puolen Suomen Kärpät? Siellä kun tietysti Mäntymaa tuli Marjamäen tilalle kesken kauden, sen jälkeen jossain määrin ainakin kurssi on muuttunut. No aika isostikin. Niin, peli on vapautunut. Se on niinku, siitä on saatu paljon enemmän siitä. Mä tänä aamulla katsoin sitä joukkueen rosteria ja muuta, niin kyllähän siinä materiaalia ja laajuutta vieläkin on parempaa. No mä en ole siitä laajuudesta, niin varmaan potentiaalia, niin, mutta potentiaalia. Niin, siis nehän 30 ottelua ja sitten tuli tämä valmentajavaihdos, eli tasan niin kuin voi jakaa 2 osaan. Mutta siellä on rahaa, kato, pitää 2 valmentajaa puolet kaudesta. Mutta kehitys oli tosi kova, koska tuo jälkimmäiset 30 ottelua, niin 2 pinnaa ottelua kohden, niin Kärpät oli liigan toiseksi paras joukkue ton runkosarjan jälkimmäisen puolikkaan. Ylivoima ollut 40%, viimeiset 2-3 kuukautta, alivoima ollut 90%. Et niiden erikoistilanteet, kun jos lasket YV-AV-prosent yhteen, niin on ollut tuommoista 130% niin kuin tämän kalenterivuoden 24, ja sehän on ihan käsittämätön. Käsittämättömän kova lukema. Mä muistan, että Jalosen Jukka joskus aikana sanoi, että se 110% niiden yhteenlaskettu, niin sen jälkeen sä voit. Niin. Joo, tai itse asiassa Scotty Bauman sanoi sen jo aikoinaan. Joo, mutta siis kyllä. Mutta se 110, että sen yli kun menee, niin siitä puhutaan hyvästä. Niin. Joo. Mutta mun mielestä se on, jos ajatellaan menestystä ihan jos puhutaan finaalipaikoista ja näin, niin mun mielestä se on liian kapea se Kärppien hyökkäys, että jos Turunen, Kemppainen, Koivunen ketjun saa pois pelistä tai saa pimennettyä heidät, niin Kärppien mahdollisuus voittaa pelejä pudotuspeleissä laskee dramaattisesti. Sitten siellä on Hyry, Anttila, Antti Roiko, joka pystyy sitten tuomaan vähän niin kuin tulitukea välillä vähän enemmänkin, mutta sen jälkeen mun mielestä sieltä niin kuin ei vaan löydy, että sitten joku Conor Bannerman on, voi sanoa kauden turistipalkinto. nyt esimerkiksi viimeiset 21 peliä, 0+1. Eikä niinku tuota muutenkaan siis niinku mitään. Niin ja ketkä senkin esimerkiksi pelaa, niin menee tavallaan vähän hukkaan. Juuri näin, tismalleen näin. Se on varmaan silleen, tiedätkö, kun sä tulet aamulla, katsot ne line-upit siinä, katsot, että olet Panamaninkaan, niin olet niinku tumikä arpa. Niin. Että ja sitten niinku, sieltä ei vaan löydy. Tiivolalla tosi vaikea kausi, joutuu aina istuun katsomossa. Niin Tiivola menisi mun mielestä heittämällä esimerkiksi nyt Banamanin edelle tuossa, mutta jotain valmennusjohto siinä Banamanissa vielä näkee. Sitten siellä on niinku tämmöisiä Kasper Björkvistiä, jotka joissa olisi niinku tietty potentiaali, mutta jotenkin on ollut tosi vaikea kausi. Et se on aivan liikaa, se on sen ykkösketjun varassa ja sitten Hyryn osasto pystyy tuomaan
välillä X määrän niin kuin paikkoja ja maaleja. Ja sitten kun mennään Kärppien pakistoon, niin mun mielestä se on todella haavoittuvainen, siis virhealtis. Että just Jukurit, joka tiedetään aktiivinen paineistava, iskee 3 pelaajalla sinne vastustajan pakistoon, niin mä veikkaan, että siellä tulee Kärppien pakeilla aika kiire tuossa sarjassa. Että se Kärppien pakisto on mun mielestä tosi haavoittuvainen ja nimenomaan virhealtis. Ja sitten maalivahtipeli, niin siinä antaisin pienen edun Kärpille. Karhusella on kuitenkin kokenut mestari-maalivahti, monta mestaruutta voittanut ja tuli hyvin nyt tossa, kun pääsi terveenä Kärpissä pelaamaan. Ja Niklas Westerholm, siellä voi myös aika 50-50 mennä se peluutus. Sitten taas Jukureilla kuitenkin Ruusu Korhonen on tosi kokematon pudotuspelipaikoissa, että mä antaisin siinä pienen edun Kärpille, puolustuksessa antaisin pienen edun Jukureille. Ja sitten hyökkäys menisi aika tasaan ja erikoistilanteet Kärppiä kehuttiin, mutta Jukurithan voitti muun muassa tämän hopealuistin palkinnon, eli paras erikoistilannejoukkue, niin se menisi aika tasan, että ihan niin kuin 50-50. Niin ja tuohon ehkä mitä Kärpistäkin tavallaan kuitenkin se niin kuin kärki on kapea. Samahan se on niin kuin kuitenkin, jos mietitään Jukureita, niin siellä on tavallaan 2 ketjua, ketkä pystyy niin kuin lähtökohtaisesti tekemään niin kuin tulosta, Kovartsikit, Jormakka, Huuhtanen, nääni. Mutta kuitenkin sit sen takana niin tavallaan se ei ole kauhean laaja. Ei. Sinällään on harmi, että Jukureihinkaan ei sit kuitenkaan saatu sitä laajuutta niin kuin tavallaan tuossa siirtorajalla muuta, että jos miettii tätä sarjaa Kärpät, Jukurit, niin tavallaan se menee, niin kuin sä sanoitkin, että aika tasan kuitenkin se. Niin. Tää on 7-pelisarja, eikö? Hyvin potentiaalinen, 7-pelisarja. Että niin. Ja tosi vaikea lähteä veikkaa, jotain ilmeisesti pitää veikata, mutta No ei ole pakko, mutta joo, kyllä tää niinku 7-pelisarja, niin. Niin. Ja kyllä se niinku, jos ajatellaan tuossa liput on ilmeisen hyvin mennyt kaupaksi, mutta jotenkin tällä kaudella verrattuna esimerkiksi sen ekaan kauteen, kun Jukurit veti hyvin runkosarjassa, niin kyllähän tällä kaudella siellä Mikkelissä, mä oon muutaman pelin Mikkelissä käynyt paikan päällä katsoa, niin tänä vuonnahan siellä on vähän semmoista, ei nyt voi puhua vielä kiekkobuumista, mutta nyt ihmiset on jotenkin niin kuin vähän herännyt, että kyllähän se niin kuin Mieti, 3 vuotta se vaatii, että mikkeliläiset heräsivät. Niin, mutta se oli se eka vuosi, kun pudotuspelejä, niin eihän KK vasta ei silloin läheskään niin kuin hallit täysin. Ei lähellekään. Et nyt on kuitenkin siihen vähän herätty, että niin kuin, no. Joo, 3,5 oli, 3,5 oli, voi sanoa, että viimeiset 6, 7, 8 runkosarjan peliä tuossa. 7 peliä Raksilaa. Jukurit menee bussilla ja voittaa. Jukurit menee bussilla. Menomatkalla ei tule TikTok-liveen, mutta takas tullessa menee. Mä en muista paljon, se oli useampi tuhat, jotka seurasi viimeksi Joren niin TikTok-liveen. Mä sanoin, että nyt menee 3-4 tonnia siinä lives rikki ja niin Jukurit menee 7-pelin kautta niin jatkoon. Eikö se näin mene? Näin se menee. Kyllä, mä allekirjoitan ton nyt. Ja sitten hei, viimeinen, voisiko sanoa herkkupala, tai ainakin mistä on varmaan eniten puhuttu ja kohkattu, Pelikaan IFK. Lahti vastaan Stadi. Ja tämä on mielenkiintoinen sarja, ja tästä tulee varmasti niin kuin jossain määrin ikimuistoinen, ja tämä on todella mielenkiintoinen sarja, mutta mä heitän sellaisen ajatuksen, että jos ajatellaan tätä lähtökohtaa tähän sarjaan, IFK:lla tiedetään, siellä on salmelainen kasannut joukko, että Peltoselle ei ole tullut tähän mennessä oikein onnistumisia. Siellä on kuitenkin isot paineet menestyy, ja vastavuoroisesti Lahdessa taas tiedetään kaikkea aikoin kallein joukkue, vaikka sitä ei ole myönnetty julkisuuteen, niin oma tuntuma on se, että siellä kuitenkin vähän pelataan niin kuin riskirajoilla siinä, että jos oikeasti tänä vuonna ei tule tulosta, niin sitten tavallaan, että miten se vaikuttaa tulevaisuuden joukkueen rakentamiseen. Tavallaan tämähän on ihan järkyttävien iso panosten niin kuin peli molemmissa leireissä, että voiko se tuoda jossain määrin, että mä en välttämättä tiedä, että tuleeko tästä sellainen sarja, että avataan niin kuin pellit heti ekasta kiekopuolelta. Se on monella odotus, mutta mä oon miettinyt, että voisiko se olla niin, että oikeasti tästä tulisikin vähän semmoista niin kuin Petteri Siivosen rakastamaa shakkia ja vähän semmoista pieniä siirtoja. Toi on aika mielenkiintoinen näkökulma ja voit hyvin olla hyvinkin niin kuin
oikeilla jäljillä. Että nimenomaan yleinen odotus on se, että heti paukkuu ja räjähtää ja eka vaihtoja seinästä ulos ja hirveätä möyhintää, mutta itse asiassa nyt kun ton sanoit, niin voi hyvin olla, että tuleekin tämmöinen täysin erityyppinen. Ja se on myös hyvä pointti toi, minkä Pelikansista nostit, koska monellahan on myös sellainen mielikuva, että IFK:lla on tässä niinku kaikki paineet ja kaikki hävittävä, mutta sehän ei pidä lainkaan paikkaansa. Pelikans on ihan samassa tilanteessa, niin kuin sä sanoit, kaikkien aikojen kovimmat satsaukset, ja sitten ne tankkas kuitenkin vielä lisää kauden aikana. Tuli Aaltosta, tuli Bladia, tuli Snarria, ja tuli maalivahtia toki pakon myötä, mutta kuitenkin. Ja sitten kuitenkin tämä on Tommi Niemelän päävalmentajan viimeinen kausi. Joukkue menee varmaan aika uusiksi kauttaaltaan ensi kaudeksi, niin tämä on nyt se, että all in on niinku Lahdessa. Niin, että kyllä siellä, tässä on molemmilla painekattila on valtava tässä sarjassa. Niin, jos lähdetään Lahden ja Pelsun kautta purkaan, niin siis eihän Lahdessa, ja nyt kaikille katsoa, mulla ei turkoisi sydän kauheasti syki, vaikka moni väittää, niin, mutta se, että tämä on mikäs paito sulla on alla? Harvoja vuosia, kun Lahdessa on oikeasti rakennettu sellainen joukko, jolla pitää menestyä. Viime vuonna se tuli vähän niin kuin yllättäen, tai siinä mielessä se rakentui se tarina, sitten silloin aikanaan se hopeakausi, Suikkasen aikaa, niin se oli tavallaan, siinä osui vaan kaikki hankinnat kohdalla ja muuta. Et nyt on oikeastaan ekaa kertaa silleen, että on rakennettu, että nyt on niin kuin pärjättävä, menestyttävä, jolloin se myös samaan aikaan niin kuin tuo paineita niin kuin koko tuolle seuralle ja organisaatiolle. Ja kuitenkin siellä, että miten se sitten niin kuin tuossa sarjassa varmasti näyttelee iso osa se niin kuin kotietu tai muuta. Et esimerkiksi Nordicsella se viimeisin peli, niin kyllähän se oli ihan isät vastaan pojat, minkä IFK satuin olemaan katsomassa. Pelsulla oli siinä tosi vaikea viikko. Oli, ja tietysti maalivahtikin sitten oli niinku junnuista raavittu. Niin, ja, tai Nordicsella oli vielä Gustafsson, mutta Blad jyrässä. Niin olikin joo, ja sitten Gusse lähti siitä niin varmaan Siljalainen. Niin sen jälkeen mikähän sen Patrikaisen tilanne on? Et se on aika avainasia, että pystyykö Jasper Patrikainen tai onko peli kuntoinen, että kuitenkin Niklas Kokko on niin tosi loistava ja pelannut Lahdessa mahtavasti, mutta kuitenkin aika nuori tommoseen paikkaan, kovaan painekattilaan. Mä sanon, että Kokolla lähdetään. Lähdetään varmasti, mutta haen enemmän sitä, että pystyykö Patrikainen esimerkiksi sarjan aikana pelaamaan pelin, ja jos Kokolla jostain syystä lähteekin huonommin, pystyykö tulemaan, koska Gustafssonhan ei pysty. Että tuo runkosarjan loppu niin todisti, siis Lahdesta joku ehdotti, että Gustafssonin voisi laittaa seuraavalla Ruotsin laivalla vaikka Trupaduuriksi kevään X veteleen, mutta Patrikaisena nimenomaan piti runkosarjan lopussa tulla pelaamaan peli 2. Että nythän se on tavallaan niin kuin Patrikaisellekin vaikea tilanne lähteä, että tavallaan tuut kylmiltään, et saa pelejä alle. Ja sitten jos sattuisi olemaan vielä, että joku Nordicselle kesken peli joudut sitten niin kuin maaliin ja muuta, niin siinä on niin kuin omat haasteensa. On. Mutta sitten taas, niin. Mutta onhan tuossa mahtavia tähtiä, Lässit ja Brykmanit ja Snarrit ja Aaltoset ja Jämseenit ja sitten Lehterä, Pakarinen, Vesalainen, Nättinen, Martin. Siis toihan on ihan mieletön sarja, että tulee nämä tähtien väliset kamppailut. Sitten mielenkiintoista nähdä, minkälaisen päällystakin vaikka peli kanssa, tuleeko Tyrväiset ja Enlundit ja Roineet pelaa, yrittääkö ne pimentää Lehterän ketjua. Ja sitten on tämä osasto Blad, Tyrväinen, Komarov, Osteen, että siellähän jo just se viimeinen Helsingin peli, mistä sä puhuit, niin Osteenhan taklas Jämseeniä siinä, ja sitten Tyrväinenhän antoi Luhankaa ja johonkin toiseen IFK Lindbomiin. 2 tosi kovaa taklausta, Luhanka taisi loukkaantuakin siinä, joskaan ei tullut mitään jäähyä esimerkiksi Tyrväisille. Että kyllähän tässä niinku pinnan alla kuplii, ja se, että viikonloppuna pelataan perjantaina Nordicsella ja lauantaina Lahdessa, niin siinä on aika potentiaalinen semmoinen 2 viikonloppuillan. Niin kuin. Niin, mutta kyllähän toi niin isossa kuvassa ajatuksena se, että jos se menee oikeasti rikkona erikoistilanteet ja muut paljon, niin kyllähän kuitenkin sit Lehterä pyörittää IFK:llista ylivoimaa muuta, niin kyllähän se niin kuin vaan kadun fakta, että jos sä pelisanat monta ylivoimaa, niin kyllä sillä porukalla, kun taas Pelsulla on ollut sit se YV, niin mä en tiedä mitä siellä pitäisi tehdä. Se on ihan käsittämätöntä. Niin, siis siitä ei tule niin kuin, en nyt viiti kiroilla
mutta siitä ei tule käytännössä mitään. Tavallaan, että jos se menee oikein sellaiseksi, että siellä tulee niinku paljon erikoistilanteita ja muuta, niin kyllä mä sanon, että ainakin ensiajatuksella niin se sataa niinku IFK:lla. Ihan täysin. Ja alivoima samoin. Pelsuilla on aika heikko alivoima, IFK:lla alivoima liigan paras runkosarjassa. Et mä näkisin ehkä, että muut osa-alueet, maalivahti, puolustus, hyökkäys, niin niistä ei sillä tavalla isoa eroa. No ehkä maalivahtipelissä pieni edu antaisi IFK:lle, mutta ei niin iso. Mutta erikoistilanteet on se, että sanoisin, että menee niin kuin 90-65 IFK:lle. Ja tuossa niin kuin esim. Lukko TPS tuossa ekan kierroksen sarjassa nähtiin aika konkreettisesti se, että kun toisella ei toimi ylivoima, ei sitten edes vähän alusta, eli Lukolla, ja toinen pystyy tekemään kuitenkin ne tarvittavat ylivoimamaalit, niin niihin se vaan monesti sitten ratkee. Mutta se on käsittämätöntä se pelikanssin kyllä ylivoima, koska siellä pitäisi olla niin laatu jätkät, Lässit ja Aaltoset ja Brykmanit ja Snarrit ja kaikki mahdolliset. Niin, Kidi MC. Niin, ei vaan niin kuin lähtenyt koko runkosarjassa. Välillä niin kuin näytti, että joko nyt lähtisi, mutta ei se sitten koskaan kunnolla lähtenyt. Niin ja kyllä ehkä pelikanssi osalta jossain määrin, en mä tiedä, jotenkin vähän herättää kysymysmerkki ehkä se pakisto kuitenkin. Ja sitten, mutta se on mielenkiintoista nähdä, että miten tuo sarja tuosta niinku lähtee ja minkälaisia askelmerkkejä se niinku ottaa. Tietysti aina sanotaan, että se eka peli sillä on merkitystä jossain määrin, se antaa suuntaan, mutta mä sanon, että tässä sarjassa tulee näyttelee iso osa se, että pelikanssilla on kotietu. Koska siis jos mä laskin oikein, niin runkosarjassa meni voitot 3-1, jolle ei tavallaan mitään väliä, mutta kuitenkin iskuareenalla, niin siellä pelikans on jossain määrin, niin kuin mä sanon, että ne on vahvo. Välillä tulee sellainen fiilis, kun me pelikans pelaa Nordicsella ja iso paha punainen peto on siellä, niin vähän ollaan semmoinen luokkaretki Helsinkiin ja sieltä ei kyllä sieltä ei käteen jää kuin pelin jälkeen eväät. Joo, voi näinkin olla tietysti. Jotenkin tässä sarjassa tuntuu siltä, että jos esimerkiksi puhuttiin noista aiemmista sarjoista, Tappara, Tepsi ja Ilves, Kalpa vaikkapa, että eka pelillä on tosi iso merkitys, että pystyykö se alta vastaan ja lähteen siihen sarjaan mukaan vai ei, mutta tämä sarja, tämä peli kanssa IFK, niin tuntuu, että niin kuin eka peli, niin se toinen ottaa sen ekan voiton, mutta tämä sarja voi mennä silleenkin, että toinen ottaa 2 ekaa, sitten tulee 2-2 ja voi mennä vaikka 3-1 toiselle ja 3-3. Et mun mielestä tässä niinku ei niinku esimerkiksi eka peli näyttää vasta ekat askelmerkit, mutta tästä tulee pitkä ja kova sarja. Mutta sitä mä haen sillä, että mä ehkä mutta mä sanon, että ehkä sen, tohon mihin mä vetosin sen, että kotiedulla on merkitystä pelikanssin kannalta on niinku se, että se ajatus se, että jos sä häviit sen ensimmäisen pelin, toinen peli Nordicsella, sitten sä rupeat yhtäkkiä miettimään, että okei, tämän päivän jälkeen tämä sarja niin voi olla jo 2-0. Niin, mutta sitten silti sulla on 3. peli lauantai-iltana kotona, jonka myötä voi tulla 1-2 ja taas on niinku uusi. No, mä ehkä näen tuota kotietua kuitenkaan tuossa niin isona. Molempien seurojen kannattajia menee paljon puolelle ja toiselle ja ne on muuten ne Pelsujen lippujen hinnat, niin 48 € seisomaan. Morjes. Mutta pieni halli tietysti, kapasiteetti on, onko se 4 500 enää nykyään? Jotain sellaista, taitaa olla vähän alle, kun Nupera käsi omin käsin katsomaan. Se pieneni se määrä. Niin, mutta siis, kyllähän ne varmaan saa sen myytyä loppuun tohon ottelupariin ja pieni kapasiteetti, niin sikäli varmaan sitten niin kuin hyvä. Ottavat maksimaaliset rahat irti sieltä, mutta jossain määrin on kyllä jotenkin. Ehkä pitkässä juoksussa harmi sinällään, koska se kuitenkin rajaa niin kuin moni sellainen, joka voisi tulevaisuudessa olla potentiaalinen katsoja ja kannattaja, niin se rajaa kuitenkin, se kynnys lähtee monella sellaisella. Niin kuin, tavallaan, että tässä hetkessä IFK vastaan, niin sä saat melkein varmaan millä vaahin lipuhinnoilla niin kuin myytyä loppuun Lahdessa, mutta niin kuin pitkässä juoksussa. Mä oon kyllä samaa mieltä, perheet ja kaikki ja niin kuin tämmöiset, että ei menee yli niin kuin mun sietorajan mun mielestä, että 48 € seisomaan ja sitten tietysti kalleimmat menee jo 6-70, että ei. Mut miten sitten? No me 7 pelin sarja. En mä tiedä. Sitten, sivutaan ihan lyhyesti vielä
IFK, puhuttiinkin Peltosen tavallaan, varmaan nyt voi sanoa, että kyllähän tulosta on nyt tullut. Tai tavallaan se, että välieriin on mentävä ja siitä varmaan mielellään eteenpäinkin, mutta kyllähän niinku, voisi kuvitella, että sielläkin niinku niitä paineita on, vaikka välillä mulla tulee ajatus mieleen, että onko sillä mitään väliä, miten IFK niinku tavallaan menee. Välillä herää semmoinen ajatus, mutta niin kuin hallit on aina täynnä. Niin. Jep, mutta 11 vuoden, tiedätkö, ikkuna on tässä 2024, 2011, 1998, 13 vuoden. Sanoinko mä äsken 13 vai 11? 11. Okei. Piti sanoa 13. Tätä se on, kun on huono matikkapäivä. Niin. Eli 13 vuotta on taas se, miten IFK on nyt nämä mestaruudet voittanut tuossa. Nyt on taas se, mutta niin. Mutta joka tapauksessa mä en ole, jotkut on nyt puhunut, että jos IFK putoo puolivälierissä, niin Peltonen saa kenkää. En mä usko, kun ne on nyt siihen sitoutunut ja pitkä jatkosopimus tehtiin tuossa kuitenkin joulu-tammikuun tienoilla, niin en mä näe, että tässä nyt semmoista tulisi. Että joo, siellä on paineet, mutta Ville Peltonen, jos joku tietää, hän rakastaa sitä seuraa ja tietää, ei se niin kuin niistä välitä, että mutta sitten niin kuin miten pelaajat, niin mutta niin kuin tuossa alussa puhuttiin, niin kyllä Pelicansilla on ihan yhtä lailla paineet tässä. Että on. 2 joukkuetta ei ole vaan kulta kelpaa, että painekattila on sikäli. Niin, väkisin tosi jompikumpi niin. Tavallaan kaudesta tulee pannukakku. Kyllä. Toiselle tulee pannukakku ja toinen jatkaa sitä. Joo, ja kyllähän tuo IFK-joukkue vielä sivutaan lyhyesti, niin kyllähän se on rakennettu aikaa, kun katsoo kokeneet pelaa. Kyllähän se on niinku pudotuspelijoukkue. Joo. Et kyllähän, jos me sivuttiin aikaisemmin sitä, että se runkosarja on pitkää grindaamista, niin kyllähän niin kuin kokeneille pelaajille, jotka on menestynyt ja nähnyt maailmaa, niin kyllähän se jossain määrin se runkosarja, niin vaikka pelipäivä on juhlapäivä, niin kyllä se aika grindaamista on tavallaan, että nyt oikeasti aletaan sitten jyvät erottelee akanoista. On, sitähän muun muassa Jori Lehterä on paljon nyt puhunut, että he ei niinku, että nyt aletaan vasta katsoa, että nuoremmat pärjää runkosarjassa paremmin kuin on intoa ja halua mennä, mutta nyt aletaan niinku katsoa sitten, että ketkä oikeasti. Mutta taas sitten mun mielestä se niinku runkosarjan loppukin välillä näytti, että IFK:lla on kuitenkin aika raskas tekonen toi joukkue. Että on nimenomaan kokenutta osastoa paljon, josta on tietty hyöty, mutta sitten taas jos alkaa tulla pitkiä sarjoja, mä nyt välttämättä se ei tätä Pelicans-sarjaa ratkaise, mutta se, että jos ajatellaan niin kuin pidemmälle, ajatellen mestaruustavoitteita ja muita, niin se, että mitä pidempiä sarjoja tulee, niin toi IFK tietynlainen raskas jalkaisuus, raskas rakenteisuus voi jossain kohtaa kyllä alkaa näkyä. Mä sanon, että tää sarja menee kotiedun turvi Pelicansille 4-3. Sun ei tarvitse sanoa mitään, mutta mä heitän tällaisen ajatuksen. Ja nythän, niin kuin puhuttiin tuossa aiemmin, se on mielenkiintoista nähdä, että miten tuo sarja sitten asettuu. Että kuinka paljon lehtien palstatilaa se niin kuin lopulta ottaa, koska kyllä siinä aineksia siihen on, että siellä voi sattua ihan, ja tapahtuu ihan mitä vaan. On, ja kyllä se, niin kuin, se voi hyvin lähteä, niin kuin sä hyvin sanoit alussa, että tämä voi lähteä yllättävänkin tunnustellen ja taktisesti liikkeelle, mutta sitten mä väitän kyllä, että kun mitä pidemmälle sarja menee, niin sitten tämä niinku osasta Blad, Tyrväinen, Komarov, Osteen, niin ei se 6-7 peliä pysy lapasessa. Ei pysykään, monestihan niissä sattuu ja tapahtuu. Niin, ja siis monestihan niin kuin noissa sarjoissa tavallaan joku laukaiseva tekijä, tulee joku tilanne ei tai se tarvitse kuin yksi taklaus olla vaikka. Kyllä, ja joka on vähän sellainen, joka jakaa mielipiteitä muuten, niin tavallaan siitähän se sitten lähtee. Siitä se sitten lähtee. Eskaloitumaan. Niin, että toisaalta se olisi kiva, että kun kiekko putoo jäähän, niin siitä heti ekas pillin vihellyksestä niin alkaa niin kuin sattua ja tapahtuu, mutta sen aika näyttää. Mutta herkullinen tulee. Mutta jätetäänkö me sunkohan se, että 7 peliä ja sitten... No kyllä siis mulla ei ole mitään hajua, niin kuin miten tossa käy. Että no jätetään se siihen, Mutta 6-7 peliä. Joo. No mäkin, joo. Ei se voi, ei hyvin vaikeus nähdä, että menisi vaikka 5. Mutta hei, tässä me rupeaa olemaan käsitelty kaikki tunnin verran tässä varmaan
Se katto kelloa, jota ei oo. On mennyt. Hei, mä Sebbu kiitän sua vierailusta. Me Kiitos. katsotaan välierissä sitten ehkä tehdään. Ehkä. Niin. Oli hauskaa. Niin. Jos joku kuuntelee tai katsoo tätä, niin me luvataan, että me tehdään. Ja nauttikaa nyt näistä kevään peleistä. Eiköhän me sanotaan nyt vaan ihan, että kiitos, kuulemiin ja näkemiin.